heitä nyt yksi kysymys. Liittyvä sitä, kun teillä näkee yläliittäjillä tämä koronan kusetus, kun teillä ei ole maskiakaan päällä. Ulkona ei tarvitse pitää, mutta kyllä meillä on ohjeita, että sisällä pidetään. Ai siellä on pakkana. Joo, kyllä. Sitä paitsi mä oon saanut rokotuksen. Ai joo, mä en aio ikinä ottaa sitä rokotusta. Ai ai. Hei, mut vielä semmonen, että kun... Oltais hetki, niin... No kun... Multa ei oo mitään haastattelua, jos otettu, kun mä olin siellä sumpussa, kun... Niin ei yle ja mitään haastattelua meikäläisiä, niin... Mikähän siinä homma on? No, onko se nyt mun vika? Ei, kun mä kysyisin vaan siis... En mä tiedä mun kollegojen tekemisistä ja muusta tämmöisestä. Missä muuten Yle on niin tähän tämmöisiin asioihin, kun täällä on mitä tapahtunut, mitä poliisi on tehnyt väkivaltaisesti. Tukasta viety, otettu kiinni ja näin. Miksi ei siitä uutisoida? Poliisin väkivalta. Mehän tehdään uutisia sen mukaan, mitä me saadaan tietää. Että... Niin, tuleeko se hallitukselta keskustelua? Ei, ei todellakaan. Älä okay. Viitti, hei. Ihan oikeasti. Onko tää nyt joku Yle-dissausohjelma? Ei, kun mä kysyin niin. Vaan siis. Mehän tehdään vaan työtämme. Sinä teet työtäs, minä teen työtäni. En mä tiedä, tää on mahdollisimman, harrastus. Mahdollisimman mä hyvin. Siis tää ei oo, tää on harrastus. Mä oon yksityishenkilö. Mikä työtä teet? Niin, kyllä. Joo, mutta ei mitään. Siellä kommenttikentässä varmaan kohta tulee taas jotain trollausta, niin antaa palaa vaan. Me tehdään omaa hommaa, tehkää te omaa. Okei, joo. Ei mitään. Hyvää päivänjatkoa.